Hei, tervetuloa Beyond HR-podcastin pariin. Viime jaksossa me unohdettiin, että me haluttaisiin sittenkin aina lopettaa vitsiin, joten nyt me ei mennä vitsillä ulos, vaan vitsillä sisään. Joten Fanni, nyt kun tämä meidän tämä teema, mistä me tänään jutellaan, on talent acquisition, eli TA ja rekrytointi, niin sen takia siis tämä vitsi on tietysti myös samaa teemaa. Eli Fanni, miksi rekrytointi on kuin Tinder? Okei. No Nea. Rekrytointi on kuin Tinder, koska yrität löytää parhaan matchin. Joo. No koska molemmissa kaikki näyttävät paremmilta profiilissa kuin todellisuudessa. Joo. Okay, näin huonolla vitsillä nyt sitten liikkeelle. Mutta siis mä lupaan, että rekrytointihenkilöt nauraa kyllä tälle. Ja muilla saattaa olla vähän sellainen, mutta niin, koska me tiedetään, mikä se todellisuus on. Joo. No tänään siis me ajateltiin jutella siitä tai sukeltaa semmoiseen teemaan, että kun se kaikki lähtee tietysti siitä työntekijän matkasta ja siitä niin kuin meidän keisissä vaikka tästä niin kuin yhteisökokemuksesta, yhteisön jäsenen kokemuksesta. Ja keskitytään siihen talent acquisition ja rekrytointiin. Ja Black Beltillähän tämä Black Beltin oma matka on ollut aika mielenkiintoinen, eli vauhdikkaan kasvun takia ollaan tässä vähän vajaan 2 vuoden jälkeen semmoisessa tilanteessa, että meidän prosessit ja toimintatavat on muuttunut jo moneen kertaan. Ollaan opittu, mikä toimii missäkin kasvun vaiheessa ja mikä ei. Ja nyt me sitten ajateltiin, että me voitaisiin tässä käydä läpi vähän, että millainen se meidän TA- ja rekryprosessi oli alussa, missä me ollaan nyt ja mitä tulevaisuudessa voisi olla luvassa. Koska tietysti tulevaisuus on aina semmoinen, mistä me ei vielä tiedetä, miltä se näyttää, mutta ehkä meillä on jotain valistuneita arvauksia, että mikä voisi ehkä sit tulevaisuudessa tämmöisellä yrityksellä, tämmöisellä konsulttifirmalla toimia ehkä tässä prosessimielessä. Ollaan me kuitenkin aika monta vuotta oltu tässä rekrytointiskenessä, että silleen niin kuin sen trendin pystyy jokseenkin havaita. Toki tässä tulee näitä yllättäviä muutoksia, kuten AI, mutta katsotaan, että onko meillä jotain hyviä ideoita sitten. Niin, ja ehkä meillä oli ehkä toiveena se, että muille tietysti kasvuyrityksille jotain ajatuksia tästä aiheesta, mutta myös niille vakiintuneimmalle, mutta muutoksia kohtaavalle organisaatiolle voisi olla ehkä näistä ajatuksista ja opeista mahdollisesti jotain hyötyä. Se on meidän tavoitteemme. Niin, mutta ehkä jos sä Fanni aloitat vähän siitä alusta. Sä oot ollut nyt pidempään kuin minä Black Beltillä, niin miltä se alku näytti? Joo, eli kun mä aloitin, me oltiin vielä hyvin alussa koko Black Beltti. Ja miten meidän rekrytointiprosessi meni, niin ennen kuin mä aloitin, se oli meidän toimitusjohtajan Samerin ja sitten Stefanon, joka on yksi foundereista, niin heidän kontolla. Eli käytännössä mitä he teki oli etukäteen kontaktoi henkilöitä ja sitten haastatteli ja sitten kättä päälle, mikäli todettiin hyväksi. Mutta tästä pitää nostaa se, että suurin osa näistä henkilöistä oli verkostosta tuttuja. Eli saattoi olla henkilöitä, joiden kanssa ollaan tehty yhteistyötä aikaisemmin, saattoi olla henkilöitä, jota joku tosi hyvä tuttava suosittelee, että hei, tämä on niin kuin hyvä tyyppi. Mutta eli käytännössä silloin, kun mä aloitin, meidän rekrytointi oli tosi verkostopohjaista. Meillä oli eri henkilöistä vahvoja suosituksia, joita me seurattiin. Eli joku kaveri sanoi, että hei, tämä on hyvä tyyppi, kannattaa ottaa yhteyttä, jolloin me sitten otettiin yhteyttä. Eli suositukset ja liidit, varsinkin nykyisille työntekijöille, oli meille tosi tärkeitä. Ja sitten myöskin, kun meidän kaikilla perustajilla on tosi vankka kokemus siitä, että mitä he on, tai vankka kokemus omilta aloiltansa ja omilta työtehtäviltään, niin heiltä oli sitten myöskin paljon vinkkejä. Ja sitten me otettiin näihin henkilöihin yhteyttä etukäteen, eli yleensä meillä ei ollut vielä mitään konkreettista positiota tai projektia, johon me nämä henkilöt laitettiin, vaan me oltiin silleen, että okei, me liikutaan esimerkiksi paljon Microsoft-teknologioiden kanssa, pilven kanssa, datan kanssa, jolloin sitten me lähdettiin näille alueille kehittää sitä pohjaa konsulteista tai potentiaalisista tulevaisuuden Black Beltin konsulteista. Ja
Sitten kun meillä avautui joku positio, niin sitten me katsottiin, että okei, he täällä on niinku valmiiksi läpikäytyä verkostoa, voisiko näistä joku sopii. Eli käytännössä me oltiin jatkuvasti haastattelemassa potentiaalisia kandidaatteja, mutta meillä ei ollut vielä mitään konkreettista tarjota heille. Mitäs siinä oli, mitä sä näet, että plussat ja miinukset tuossa alkupään mallissa tai alkuvaiheiden mallissa sit oli? Plussat on ehdottomasti sitä, että me tunnettiin meidän puuli äärimmäisen hyvin. Me oltiin haastateltu, me oltiin tutustuttu ja me tiedettiin, mitä he on aikaisemmin tehnyt. Me tiedettiin, mihin ne sopii. Plussa oli myös se, että kun me oltiin asiakkaan kanssa keskustelemaan niiden tarpeista, niiden projekteihin, me pystyttiin sanoa, että hei, mulla on takataskussa tämmöinen anonyymi profiili, joka osaa tätä ja tätä. Oisit sä kiinnostunut, jolloin me pystyttiin tehdä sitä aktiivista myyntityötä siinä heti ekassa tapaamisessa. Ja sitten asiakas sai tosi nopeasti sen osaajan, koska ei jouduttu lähteä rekrytointiprosessiin alusta. Mitäs miinuksia siinä sitten oli? No niitäkin oli. Niin kuin aina kaikessa on. Niitä on aina. Sen takia me ollaan kehitetty meidän prosessia. Miinuksia oli ensinnäkin se, että aikaa kului turhaan. Eli me tehtiin tätä kontaktointia ennen kuin meillä oli konkreettista tarvetta ja haastatteluja ennen kuin meillä oli konkreettista tarvetta. Ja me saatettiin haastatella henkilöitä, joita meille ei koskaan tullut hänelle projektia. Ja tässä on negatiivisena tai kehityskohteena se, että ensinnäkin Black Beltin henkilöiden aikaa meni turhaan, mutta myös niiden konsulttien aikaa meni turhaan. Eli ne oli meidän rekrytointiprosessissa ilman, että meillä oli takuuta siitä, että me pystytään heille jotain tarjota. Ja sitten puhutaan myöskin siitä employee brandingista ja hakijakokemuksesta, mikä on meille äärimmäisen tärkeää. Kyllä, varsinkin kun ne alkuvaiheessa, niin se on vielä niinku tärkeämpää, että jokainen kohtaaminen on sit niinku laadukas koska ja vie johonkin. Nimenomaan. Ja sitten kun kävisi niin, että yli 50% tai pahempikin prosentuaalinen määrä, että niitä olisi epämiellyttäviä kokemuksia, niin siinähän vaiheessa Black Beltin tulevaisuus olisi tyssännyt hyvin nopeasti. Just näin. No sitten, jos mietitään sitä niin kuin nykytilaa, missä me vähän niin kuin nyt ollaan, koska tostakin on jo, niin kuin, tämä yritys on muuttunut tosi paljon ja tarpeet ja tilanteet, niin mä hyppäsin silloin viime vuoden marraskuussa mukaan. Silloin me olimme 2 tässä teidän rekrypuolella. Ja silloinhan me lähdettiin jo heti miettimään, että tajuttiin, että okei, että miten me saataisiin skaalattua tämä tiimi, kun se liiketoiminta kasvaa ja se tekeminen. Ja nythän meitä on 3, koska Tahvo Kekkonen hyppäsi tuossa, milloin Tahvo tuli? Maaliskuussa? Huhtikuussa, joo. Mut kuitenkin. Joo, niin sekin tarkoitti sitä, että kun 2 tuleekin 3, niin yhtäkkiä me tarvittiin taas vähän uusia tapoja tehdä tätä työtä yhdessä. Ja enää ei voitu olla sitten fannin tai ne ja muistin varassa ja jahdata niinku niitä yksittäisiä voittoja, vaan sitten meidän piti oikeasti miettiä, että miten tämä niinku rekrytointikoneisto saadaan parhaimmalla tavalla toimimaan. Et nythän me käytetään totta kai edelleenkin niitä verkostoja, mutta mun mielestä me hyödynnetään paljon enemmän sourcingia, eli etsitään osaajia myös uusista kanavista. Et se nykyprosessihan menee niin, että kun ollaan ensin tietysti asiakkaan kanssa tunnistettu se tarve, ollaan tehty se profiili siitä, että minkälaista tekijää he tarvitsevat, niin sitten sitä lähdetään verkostojen kautta tai sourcaamalla etsimään sitä osaajaa, jonka jälkeen sitten kun löydetään potentiaalisia tyyppejä, niin rekrytoija tietysti jututtaa tyypin, että saadaan se niin kuin, tämmöinen kulttuurimätsi todennettua sekä asiakkaan suuntaan että sitten meidän suuntaan. Eli käytännössä vedetään vähän niin kuin 2 rekryprosessia siinä vierekkäin. Sitten meillä on se tekninen haastattelu, jossa todetaan sitten, että henkilöllä on tarvittavat niin kuin sekä softit että hardit skillit kunnossa siihen tarvittavaan positioon. Ja sen lisäksi meillä on vielä sit lopussa toimarihaastattelu, eli Sameli jututtaa myöskin kaikki... Päävastus. Niin, Sameli jututtaa kaikki mahdolliset potentiaaliset uudet tyypit. Ja sitten me hyödynnetään tietysti myös referenssipuheluita jonkun verran. Nyt kun mä heitin tämän vitsin, niin mä en enää mun päässä mitään muuta kuin Super Mariosta sen dinosauruksen, joka on tyyliin vihreä, ja sitten sillä on jotain punaisia semmosia, nyt mä vaan näen kun Samelin, tiedätkö, Super Mario hahmona. Joo, supervastus. Joo. Mutta ehkä niinku, me ollaan siirrytty nyt mun mielestä malliin, jossa me ei rekrytoida niinku etupeltoon, että ei haastatella niinku suuria määriä niin kuin varmuuden vuoksi ennakkoon, mikä on mun mielestä tosi hyvä, koska niin pystytään keskittyä siihen niin kuin oikeaan tarpeeseen, siihen nykytilaan.
Ja me aloitetaan se prosessi tosiaan vasta, kun se asiakkaan tarve tunnistetaan, mutta siis jälleen kerran niin totta kai hyödynnetään sitä poolia ja verkostoja. Joo. Ja tämä niin kuin, mun mielestä tukee sitä meidän niin kuin, brändiä ja sitä koko lupausta, että toimitetaan vaan niin kuin parasta. Jep. Kyllä, mutta sitten tulevaisuus. Kun no vaan olisi se kristallipallo. Kun olisi mihin kurkata. Mitähän seuraavaksi? Joo, no niinpä. Eli no nyt me yritetään, hirveä sana. Nyt me pyritään yhdistää näiden molempien prosessien parhaat puolet. Eli käytännössä molemmat mallit toimii tai on toiminut. Eli tällä hetkellä se meidän, mistä me lähdettiin, se mallihan ei tietystikään toimi, sen takia me ollaan muutettu sitä, mutta siellä oli ne plussat, siellä oli hyviä asioita. Eli tavallaan se, että me pystyttiin myydä konkretiaa, me tiedettiin meidän niin kuin, potentiaaliset kandidaatit, me pystyttiin niin kuin, kertoa meidän pitchiä hyvin henkilöille, ja me oikeasti pystyttiin luomaan sitä luottamusta ja tulevaisuuden niin kuin, potentiaalisia työpaikkoja ja projekteja. Ja sitten me haluttaisiin yhdistää niin kuin parhaat puolet molemmista. Eli just se, että me käytetään aikaa tosi fiksusti niin meidän kuin konsulttien, mutta samaan aikaan me hyödynnettäisiin vielä enemmän sitä verkostoa ja kasvatettaisiin sitä aktiivisesti, mutta samalla pidetään siitä prosessin laadukkuudesta ja tehokkuudesta kiinni. Niin, ja myös niistä ihmisistä, ja ihmissuhteista, koska siis loppupeleissähän kyse on just ihmisten välisistä suhteista ja siitä, miten ne kemiat niin kuin toimii mihinkin suuntaan, oli se sitten niin kuin asiakkaan ja sen konsultin välillä tai konsultin ja meidän välillä ja näin, että siitähän se varmaan on niin kuin kiinni. Eli varmaan niin kuin ajatuksena sitten varmaan semmoista vähän niin kuin talent community-ajattelua enemmänkin ja sitä, että meillä olisi jonkunlainen pulssi sit niistä ihmisistä ja niillä meistä, että niin vastavuoroisesti. Ja toi on niin kuin asiat, mitä me on pyöritelty nyt tässä muutamia kuukausien ajan, että miten me pystytään niin kuin sitä vielä kehittämään ja muutamia ideoita me onkin jo saatu, mutta mitä me ollaan ajateltu niin kuin mahdollisuudesta tulevaisuuden niin kuin rekrytointimallista on jo, että me vahvistetaan sitä verkostoa luonnollisesti. Eli jatkuvaa yhteydenpitoa niihin lupaaviin kandidaatteihin, jotka me koetaan, että meillä voisi olla todella hyvä yhteistyö heidän kanssaan tulevaisuudessa. Ja halutaan sitä matalempaa kynnystä, just kun sä puhuit tuosta niin kuin talent communitystä, että se olisi silleen valmis community, missä kaikki tuntee olonsa omaksi tai itseksensä, vai miten se sanotaan. Niin. Ja sitten varmaan toisena mun mielestä se niin kuin data ja niin kuin teknologian hyödyntäminen, eli meillä pitää olla tietysti laadukkaat rekrytyökalut. Mun mielestä, niin kuin, miten ollaan nyt esimerkiksi tehty, niin otettiin Agile Day käyttöön. Joku aika sitten, varmaan 4 kuukautta sitten. Ja halutaankin niin kuin jatkuvasti miettiä sitä ja reflektoida sitä, että mitä niin kuin työkaluja me tarvitaan tukemaan sitä laadukasta prosessia. Niin. Ja tietysti se prosessin itse niin kuin laadun mittaaminen ja niin kuin tällaiset muutenkin se prosessissa olevien ihmisten niin kuin kokemuksen mittaaminen on mun mielestä tosi tärkeä. Eli esimerkiksi time to hire tai candidate experience, että miten he niin kuin reittaa meitä tällaisella osa-alueella, koska tietysti halutaan tehdä laadukasta työtä ja mun mielestä se on niin kuin semmoinen, jossa meillä on tietysti vielä niin kuin sen mittaamisen suhteen esimerkiksi tehtävää. Eli siinä ei olla sillai vielä ihan niin kuin siellä, missä halutaan olla, mutta tietysti sinne matkalla. On, ja sitten meidän pitää panostaa employee brandingiin. Tällä hetkellä meidän employee branding on aika pienessä. On, niin joo, me ollaan ihan alussa siinä. Joo, me ollaan todella alussa. Just näin. Ja se on ihan fine. Ei me voida kaikessa tässä vaiheessa olla niinku edes puolessa välissäkään. Niin, hei, tämä firma on ollut 2 vuotta olemassa. Niin. Ei me vielä ihan kaikkea olla pystytty meitä on kuitenkin vain 3. ja meitä Fixit Girls on vain 2. Mutta employee branding on tosi tärkeää. Siis sitä ei voi tarpeeksi painottaa, että employee branding on se, että miten erotutaan muista, miten niin kun pystytään tuoda omaa tarinaa, omaa sitä ajatusta muille esille, että minkä takia meillä on hyvä olla. Ja meillä on paljon henkilöitä töissä, minkä takia ne haluaa olla meillä. Eli tavallaan halutaan... Niin, miksi ne haluaa olla osa sitä yhteisöä? Miksi ne haluaa olla osa yhteisöä? Ja se meidän pitää tuoda esille. Meidän pitää kertoa, että miksi meillä on hyvä olla. Niin, ehkä me jatkossa kerrotaan sitten vähän tästä meidän employee branding rakentamisen matkasta. Hei, ihan sairaan hyvä idea. Kato, Fixit Girls hits again. Joo, kyllä. Mutta niin kuin tuossa puhuttiin, niin kyllähän se kandidaattikokemus on niin kuin se juttu, että jokaisen, kun mä ajattelen aina, niin on aina ajatellut niin, että
missä tahansa yrityksessä mä oon ollut vetämässä HR:ää tai vastaamassa rekrytoinneista, niin mä koen, että jokaisen ihmisen, joka keskustelee sen yrityksen, niin kuin rekrytoivan yrityksen kanssa, niin heidän täytyy kaikkien saada siitä rekryprosessista jotain itselleen irti. Jep. Ja se on niin kuin mun mielestä se niin kuin kaikista tärkein juttu, että se ei saa olla silleen niin kuin kädenlämpöstä, vaan sit pitää oikeasti olla niin kuin arvoa tuottavaa se keskustelu ja se niin kuin prosessi itsessään pitää olla niin kuin hyödyllinen molemmille osapuolille. Että vaikka se henkilö ei tulisikaan valituksi, niin pitää olla niin kuin, jotain, mitä saa siitä irti. On. Ja sitten tärkeänä tietysti joustavuus, joustava rekrytointistrategia. Eli käytännössä just puhuttiin aikaisemmin siitä, että joku asia on toiminut, mutta toimiiko se nytten. Eli pitää pystyä olla mukautuva muutoksiin ja muuttaa ne prosessit sen mukaan, mikä toimii siihen malliin, missä se yritys on sillä kyseisellä hetkellä. No just näin, että vaikka meidän kohdalla sehän tarkoittaa sitä, että yhdistetään se pipeline-ajattelu, eli ne valmiit kandidaattipuulit siihen niin kuin tarvepohjaiseen rekrytointiin, eli aloitetaan haku asiakkaan pyynnöstä, eli niin kuin, että näiden kahden mallin vähän, mitä tuossa niin kuin kerrottiin aikaisemmin, mitkä on ehkä ollut ne, niin kuin, mitä aikaisemmin Black Beltillä oli ja mitä ehkä nyt toteutetaan, niin että löydetään niistä kaikista ne niin kuin parhaat puolet, että semmoista niin kuin joustavuutta siihen mun mielestä pitäisi löytyä. Aika hyvä. No mun mielestä ehkä silleen niin kuin vielä loppuun, että mä en tiedä mitä sä ajattelet siitä, että mikä sun tai miksi se niin kuin HR-rekryprosessin laatu on tärkeää, miksi me puhutaan tässä siitä laadusta. Joo, eli siis ihmisillä, HR:llä ja rekrytointiprosesseilla, eli ihmisillä on suora vaikutus liikevaihtoon. Eli no varsinkin meidän tai niin kuin meidän kaltaisessa konsulttiyrityksessä, niin ihmisethän on joka nimenomaan... Joka yhdistää vielä sen niin kuin IT-konsultoinnin headhuntauksen. Nimenomaan. Niin siis sehän on käytännössä ihmiset on ainoa asia, millä liikevaihtoa tulee. Ei ole mitään muuta, joten siis sillä on suora vaikutus liikevaihtoon ja kannattavuuteen. Jep. Eli jos se rekrytointi sitten ei toimikaan, niin siitä syntyy tyhjäkäyntiä, että projektit jäävät niin kuin tekemättä tai meillä se myynti ei tapahdu, koska me ei olla pystytty fillata sitä oikealla ihmisellä. Nimenomaan. Sitä roolia. Mutta kyllä mun mielestä niinku, myöskin niinku, mä näkisin, että se tuottaa siis ihan aitoa kilpailuetua, tämmöinen laadukas rekrytointiprosessi, että koska näistä IT-osaajista kilpaillaan edelleen kovaa markkinassa, varsinkin niistä senioreista, vaikka tietysti nyt viime aikoina monet yritykset on ollut haasteita ja on joutunut tekemään vaikeita ratkaisuja niin kuin omien ihmistensä kohdalla ja sen jatkuvuuden kohdalla, niin siltikin mä ajattelen, että kun me rekrytään se niin kuin 10% parhaista, on se meidän niin kuin segmentti, niin niistä ihmisistä kilpaillaan edelleen tuolla markkinassa. Että mun mielestä silloin, kun se prosessi on niin kuin selkeä, nopea, kandidaatin kannalta niin kuin miellyttävä, niin se yritys mun mielestä erottuu muista. Ja se on niin kuin kilpailuetua. On, ja siis luomaan. Niin kun tästä päästään myös siihen, että kuinka tärkeää on arvostaa HR ja rekrytointeja. Että se ei ole vaan tukifunktio, joka niin kun usein niin nähdään. Että hei, HR tarvitaan, että henkilöistä, tiedätkö, pidetään huolta tai jotain muuta. Mutta siis sehän on kaikkea muuta. Se on käytännössä koko yrityksen sydän. Kyllä, se pitäisi nähdä ehdottomasti niin kuin investointina se HR- ja rekryprosessiin panostaminen ja niiden kehittäminen. Että ei todellakaan niin kuin kuluna. Että kyllä mä niin kuin koen, että me tuodaan aitoa todella niin kuin isoa liikevaihtoa tähän yritykseen, että missä me nyt tällä hetkellä työskennellään. Ja aika paljon rahaa. Niin, kyllä. Mutta ehkä niin kuin tuohon loppuun vielä ajatuksena just se, että mekin ollaan todettu jo tässä, että niin kuin rekrytointiprosessi ei ole ikinä valmis. Että sen pitääkin muuttua sen organisaation, muutoksen ja markkinan mukana. Mutta mun mielestä ehkä, no meillä tietysti on ollut tärkeää se, että opitaan matkan varrella, tehdään laadukkaasti ja pidetään kiinni niistä lupauksista. Mutta mä ehkä tärkeimmäksi asiaksi nostaisin niin semmoisessa opiksi, mitä tässä niin kun on ollut kasvuyrityksissä mukana, niin nostaisin sen, että se kokeilukulttuurin tärkeys, että ei jumiuduta tosiaan liikaa siihen ajatteluun, että jos se on toiminut joskus, se toimii jatkossakin. Ja sitten myöskin niin kun se, että ollaan niin valmiit muokkaamaan niitä, tekemään niin pieniä muutoksia vaikka kerrallaan ja kokeilemaan, että miten ne toimii. Että ei mekään niin tietystikään niin olla ihan hirveän niin nopeasti tähän pisteeseen päädytty, missä nyt ollaan, että se vaatii oikeasti tosi paljon aikaa ja työtä. Et esimerkkinä tässä just niin kuin vaikka
viime viikollahan me tehtiin muutos meidän niin kuin keissien eli hakujen priorisointiin, koska fakta on se, että jokainen asiakas on tärkeä, mutta jotkut on vaan tärkeämpiä, sehän me kaikki tiedetään. Kyllä te tiedätte, mistä mä puhun, mutta siis me priorisoitiin keissit yhdessä niin kuin myynnin kanssa, hyödyntäen sun lemppariasiaa, eli priorisoinnin nelikenttää. Joo, just näin. Voi, että kaikki meillä on joutunut kuulla siitä hyvinkin paljon. Joo, mutta sen avulla tosiaan me ollaan pystytty tunnistamaan taas ne relevantimmat keissit ja ollaan pystytty sitten priorisoida ne sinne to-do-listojen kärkeen. Et tällä tavalla me myös niinku varmistetaan se, että laatu pysyy hyvänä niin kandi- kuin asiakaskokemuksessakin. Mutta eli all in all, rekrytointi ei ole meillä pelkkä prosessi. Haluatko kuulla vitsin? Joo. Eli vitsillä ulos. Tultiin vitsillä sisään. Mä kerron 2. Okei. Okay. No. Miksi HR:ssä ei koskaan pelata piilosta? No. Ei sano se Fanni. Koska joku kuitenkin laittaa siitä suorituskeskustelukalenteriin. Jos sika huono. No niin, eiköhän tää ollut nyt sitten tässä. Okei, voidaanko me lopettaa? Joo, nyt meidän pitää varmaan lopettaa. Kiitos.